Naama heijastaa tämmöstä sekin väristä valoa. Mä olen vapautunut, rento ja itsevarma tällä hetkellä. Okei. Mitä sä uskot, että te kokkaatte? Mä uskon, että me tehdään suklaahippukeksejä ja me tehdään niitä silleen, että pitää tehdä jokaisella eri suklaamaulla niitä. Eli sun pitää tehdä valkosuklaa, tumma ja maito. Okei. Onko sulla jotain erityistä taktiikkaa, millä sä lähdet liikkeelle? Hamstraa sähkömatkainta ja ei kai siinä. Kyllä mä sanoin, että jos tää on se mitä mä luulen, niin tästä tulee hyvä. Mä en luota siihen, että Kassu saisi tästä mitään aikaiseksi. Mikä sä uskot, että on sun vahvuus tässä? Miksi sä voitat muut? Ei sitten. Mulla on hyvä päivä takana ja mä en aio tää pilaa mun päivää. Ja voimalaitos ei pelota mua, mut mä en myöskään halua sitä. Niin se on hyvä semmonen balanssi. Okei. Näihin kuvia tunnelmiin. Takaisin Pasilaan. Istu alas vaan. Okei. Millä fiiliksillä lähdetään kisaan? No vähän jännittää kyllä. Mutta Okei. kyllä mä uskon tähän. Kyllä mä uskon Okei. omaan tekemiseen lopulta. Että kyllä tosta tulee syötävää. Mitä sä uskot, että teette? Mitä ruokaa? Leivosta. Suklaahippukeksejä. Se on saletti. Okei. Minkä sä uskot olevan se niinku sut erottava tekijä? Miksi sä oot parempi kuin muut tässä? Mä laitan sitisti suklaahippuja. Okei. Onko sulla mikään tietty suklaamies? Noin monta? Valko, musta ja vaalea. Okei. Mä näen sun lasien läpi noin paljon. Kiitos. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos. Okei. Millä tunnelmilla lähdetään kisaan? Mä en kommentoi. Mitä sä uskot, että te leivotte? Suklaakeksei. Okei. Tää on varmaa tietoa. Jarkko leipoo aina suklaakeksei ja mä oon kattonut näitä tavaroita tässä pöydällä. Ne on suklaakeksin tavarat. Mikä sä uskot, että on sun erottava tekijä? Mikä tekee susta paremman kuin noin muut? Mä oon luova, mä uskallan lähteä soveltaa sitä. Tää on voitto. Ja uuni pitää laittaa 225 asteeseen ja 10 minuuttia. Se on aina lukas. Ja mitä mieltä sä oot tosta rangaistuksesta? Onko se sun makuu? Vittu mä en juo sitä rangaistusjaamaa. Se on ihan vittu varma juttu. Mä en hävi tätä. Näin kuvia tunnelmiin. Ai sitten sun kamera on kirkas sillä puolella. Mä tuun sun viereen. Ja mä ravistan ja heitä kaikkea päälle. Eikö se ole tää? Jop. Ja kilpailu on alkanut. Okei. Onks fiiliksiä tähän lähtiessä? Hyvät fiilikset tähän lähtiäs. Mä näen sun lasien läpi. Niin mäkin näen sulla siellä läpi. Meidän aineksemme. Täältä löytyy melon milk eli piiri. Tänään tee hyvin. Suklaat, 3 eri suklaas. Suklaa 4. Melkein suklaa. Hedelmäsuklaa. Ja siinähän ne oikeastaan on. Okei. Mä haluan kysyä meidän toiselta päätuomariltamme. Ai vittu, mut upgrade. Yhdeltä meidän tuomareistamme fiiliksiä ennen kilpailua. Mulla ei ole luottoa kehenkään. Talo tulee palamaan. Kakku maistuu pahalta, jos me edes tehdään kakku, mä en tiedä. Hello. Supreme Master. CEO of Kokkisota. Odotan innolla. Ok. Hip hip hurray! Okei. Kili. Aika hyvä Hienolle kilpailulle.
kukaan ei tiedä, mitä tästä seuraa. Kukaan ei tiedä, mitä tulee tapahtumaan seuraavan tunnin aikana. Okei. Ei oo. Onks viimeisiä sanoja? Koht kokataan. Onks viimeisiä sanoja? No. No, it's like a hobby for me. Sitten kun niillä on biisit valmiina, niin sitten onks ne biisit valmiina? Varmaan. Tervetuloa illan jännitysnäytelmään. Täällä on tunnelmahan täpinöissä. Niin kuin näkyy kuvasta. Illan ohjelma siis kokkikilpailu. Meillä on kolme kovaa kokkia, leipuria. Paljon hyviä tuotoksia tullut heidän keittiöistä. Are you sure about that? Ei kai muuta kuin kilpailijoita sisään. Ensimmäinen on Kasper Kissa Höstman. Nyt palaa pohjaa. Seuraavana meillä on kilpailija, tunnettu laulutaidoistaan myös. Leevi King Heikkilä. Once I was 7 years old, my name mama told me. Mitä me leivotaan tänään? Okei, milloin mä saan lopettaa? Ja seuraavana näitä kahta haastamaan lähtee Eppu Venari Saastamoinen. Miten niin mä haastan? Okei. Ettekös mulle pissä sieltä kun kokki siinä jossain. Aika täys kokki jossain siinä. Mä puhuttelen sit teitä. Niin. Okei. Hyvät kilpailijat. Täällä seuraavan tunnin aikana esiteltävä minulle ja tuomaristolle oma versionne leivoksesta tuplasuklaa muffinit. Aika alkaa nyt. Tupla sitten suklaa muffinit. Okei. Paljon tätä voi mennä. Anna mulle sen desipot. No niin, sit. Onko se... Tää lisää desipot. Kukaan ei vielä laittanut uunia päälle. Laita uuni päälle! 200, ei 220, 200. 200. 200. Mitä se just käy? Okei, anna tässä. No niin, ei jätä. Pelaan tässä vaiheessa vielä tiimi. Pelaan tässä vaiheessa vielä tiimipeli. Te ootte lähtenyt ton linjan liikenteeseen. Sitten siinä on joku ajasti. Sitten muffinsit. Tää on vaikka tosta tommonen. Laittakaa tää taustamusaa, please. Tää on ihan ahdistavaa muuten. Laittakaa jotain tosi eeppistä. Paljon tätä menee tänne. Tää ei oo eeppistä. Arvoita. Mä oon saavuttanut, että täällä on jotain täällä pohjalla valmiina. Mellan mielik. Hei, kaikki ainesosia ei oo edes prepattu. Täällä on vielä teipit kiinni. Hei, Tuosta tulee 5 sekuntia mulle lisäaikaa. Eikä tule. Mikä tää on? En mä tätä vielä halua. Tumusokeri. Kidesokeri. Laittaako se sitten jo? Turehtiin. Joo. Iso. Suolaa! Tarvitko sitä vähän? Nyt mennään kyllä fiilispohjaan. Okei, jos tässä on Mitä sä teet? Ei, mä lähden kyllä oman linjaan. Mä ajattelin, että mä beittaan, mutta pitäis kyllä nyt tehdä jotain ihan muuta. Onko? Mä en tätä.
Pitäis laittaa. Hei! Antakaa mulle iPodit, mä haluan kuunnella tuota teidän paskaa oikein. Se on totta. Se on totta. Okei, tää olisi ehkä pitäis pilkkoa pienempiä palasia. Oliko se tuplasuklaamuppi? Tuplasuklaamuppi. Voitte aineeksi. Ja sit suola kruunaa. Vaniljasokeri. Ei sitten mua nauduttaa, että mä olin vasta pari sekuntia. Tänne Salemi kananmunaa. Mitäs nyt? Jauhotais pitäis sekoittaa. Mun häviäjä. Kissa otti Vispilän vuoro. Hei, Vispilä tää. Onko se käsivispilä jossain? Tarvii ihan sitistä enemmän kananmunaa. Sä laittat sinne. Voi sitti. Mä tarviin kyllä yhden kananmunan lisää. Mulla on hyvä fiilis. Mä en voi sanoa samaa. Terveisiä mummolle. Tää ei jos joku tehdään rakkaudella. Okei, mä tarvin toisen kulho. What the fuck is this piece of shit? Tuleeks kananmunan koodista miinuspisteitä? Ei, riippuu kelle tuomarille se sattuu. Noni. Musta tuntuu, että mututuntumalla tulee paras. Veikkaat puoli, riittää oli sit. Osasta mitä vaan tässä nähnyt. Okei, vähintään 5 pitää. Jäikö tää maito jollain täältä pöytään tän ruoan jälkeen? Ei se oo oikeesti. Ainesosa. Ehkä. Lisäohje, vähintään 5. Vähintään 5! Pitäis tulla ihan minikokoisia sit. Tässä on mun taikina. Katso, siis Kato kun mä mulla on konkreettisia. Mä katson tän vierestä kaverista tekoa, niin Se näkyy. mä uskon, että mä niinku voitan tän. Musta tuntuu, että toi sun... Missä iso on? Toi tulee kostautua vielä tässä vaiheessa. Ei mulla mikään kiire tässä vaiheessa. Joo! Se on kyllä 7 minuuttia, mä en silti syö mitään. Totta, teillä on 53 minuuttia. Jarko on susta kuultua. En näistä mistään tuu syönyt. Miten niin? Ei! Tuomarista ei ilmaa tommosia ruokaa valmiita. Okei, maistetaan taikinaa tässä vaiheessa. Toi on muuten silloin, että maittaa. Joo. Mä en oo vielä pilannut mitään. Tverorin taikina ei näytä huonolta edes tällä hetkellä. Kun vertaa osaa näitä muita. Joo, tästä tulee tosi huono, Sitten nää pojat ei oo ennen kokannut vaan. Totta kai aina ekana miksataan 2 asiaa, voi ja sokeri. Nyt jo! Avustus kaikki! Okei, nyt tulee se ongelmakohta. Mitä sitten mä teen tällä? Mä istuin hetkeksi rauhassa miettimään. Luulen, että niillä on hirveä aikapaine. Niin luuleekin. Mä tiedän, tuntuu siltä. Paljon siinä Sekoittaa ja maistaa väliin. Joo. 8,5 minuuttia mennä. Kummot munaa sulla? 4 tyyliä. Ei saa kilpailijoita Nyt kräväs kyllä semmoista tavareita. Mä selviän näissä. sinne. Mitä vittua? Saaks ajasta pisteet, jos on ihan sitin nopea? Sit se heti jäätyy. Etkö ole ennen nähnyt, kun mies vatkaa? Nimenomaan. Kuinka mun suklaat se oli se juttu? Tuplasuklaa. Tuplasuklaa. Lasketaanko taikina 1 suklaaksi? Mielenkiintoinen havainto tässä
päätuomarin näkökulmasta on se, että kukaan ei ole lähtenyt sulattamaan suklaata. Hei, haluatko mun veto? Tää on niin vittu jämäkkä, että ei jaksa pyörittää tätä. Okei. Mulla ei oo mitään nää sittenkään. Oi saakeli, se on pojat uuni ja mä menen Kanarialla. Ei kiinni, menotkaa vaan. Okei, onko mulla aikaa koe esiintymiselle? Mutta sä voit paistaa valmiiksi. Niin totta, mä kokkaan yhden. Et sitis kokkaa yhtä valmiiksi. Mulla on hyvä tasapaino, katsoo tätä sementtiä, mitä täällä tuotetaan. Toi itse asiassa näyttää vähän paremmalta, vähän haaleet, mutta joo. Puolet vettä ja puolet betonia. Ei, itse asiassa mä väitän, että toi mun on kyllä paremman näköinen kuin toi sun vittu vesinen peli. Mä tiedän mikä tähän vittu tuomaristoon vittu puree. Joo, tosta ei tuu nyt yhtään mitään vittu. Okei, tässä on liian vähän vehnäjauhoa. Niin on. Mä vien kaiken valkosuklaa. Onks paperit? Mä vien kaiken tummasuklaa. Onks teillä valkosuklaa? Kaikille pitää jättää vähän. Mulla on valkosuklaa. Onks sulla jo valkosuklaa kupissa? Ei oo. Tulee 2 palaa. Niin sitten kato miten tähän kävi. Okei, muistaa sitä Keitosta. Erikoisia valintoja. Joo. Paremmin pitää päästä tonne. Joo. Ok, mä tarviin vähän lisää tätä poikaa. Joo. Ja sit vähän lisää tätä. Joo. Kenen teepaita? Ei tää on mun kuppi. Mun menee kallista aikaa tähän, kun mä silmaistun maitoa. Mä oon polttanut ennenkin nää suklaat pohjaan, niin mä siihen laittaa tää vähän pienemmälle. Onks toi pallotieto? Toi on ehkä pallotieto. On tehty. Mä haluaisin niinku sekoittaa mun taikinaa. Tässä on kossuntaikinat puolet. Tässä vitun pekotin. Niin sä et halua saastuttaa omaa sen kissan taikinaa. Ei teillä oo suklaamuffinsia, kun katsoo tätä meidän. Okei, punainen Sulla on suklaan betoni, kun katsoo sun taikaa. Mä laitan sen muunapinen lisää. Kassu, missä on se valkosuklaan loppu? No on kyllä kirjaimellisesti valkosuklaan loppu. Onks meillä mitään tuhoamisasetta? miettimään. Kyllä nyt ripusuttaa kuuluu. Okei, mä piilotan tän. Tähän edes on pistetty siinä päähän. Mä tiedän. Nyt lasketaan päähän sun. Peräskiila ja näin. 3 vai? Mä otan mun ensimmäisen hengähdystauon. Suklaa meinas pallaa. Kuka uskaltaa käydä salassa? Ei tässä nyt ei. Mitä tää on? Mä tarviin kyllä tylpäobjekti nyt. Ensin tää menee. Tässä on tylppäobjekti. Vittu kiitti. Kuulisit, kun mä sanoin, että kukaan ei oo sulattanut suklaa? Heti kaikki alkoi sulattaa. Mielenkiintoista. Eikä se oli kierrepallo. Millä sä nyt hakkaa sitä? Oluttärkillä. Mä en avaisi tätä oluttärkkiä tänään. Tää ei kyllä mene miksikään täällä. Jänni. Okei, tää on hiljaisuus laskeutunut. Niin. Erittäin hyvä. Kassun taikina maistuu ihan hyvältä. Ei se voi maistaa mun taikinaa. Totta kai mä voin maistaa sun taikinaa. Sitten mä haluaisin tylpäobjekti ihan oikeesti. Niillä on joku kuululainen. Ei oo kotiin sopii. Äsken se yritti kyllä. Joo, toi on hyvä maku. Paljon aikaa? 43 minuuttia, että tulee kiire. Mulla on ihan sitin vähän taikinaa. Näistä tulee 4 tosi pientä muffinsia, sille ei voi... 5. 5. Ja sille ei voi mitään. Siitä tulee varmaan miinuspisteet sit. Koolla ei oo väliä. Mut pisteellä on. Näistä tulee ihan minimuffinsia. Okei. Pitääks tuomarista olla suklaapalat? Suklaa muffini.
Mun levy tekee huomiseksikin, se on hyvä. Joku hyvä. Kato, haluatko sitä kukaan syödä huomenna? Haluaa. Tarvii enemmän makeutta. Veikkaan kadallekin vain suklaat, mä ylimaustunut sitten noin Tulee! Nää on proteiinimuffinsseja. Oliko toi täyspura? Oli. Onks toi munakasta vai muffinssi? Eli jos me tehdään kaikki 5 muffinsia, niin se keskiarvo on 1 kananmuna. Tarvii lisää sokeria. Mä haluan nähdä mitä uudesta tapahtuu. Tarvitsee jotain hiivaa. Tää on leivijauhe. Leivin jauhetta! Jos haluaa. Totta! Ei tarvi. Missä on leivijauhe? Mikä sä näit tuon? Onks sulla se? Aloititko menee? Tulee hiljaa. En mä tajunnut, että ne ei ollut tajunnut. Oh no! Mä oon jo laittanut... Ai on kokenut liian pitkälle. Tuosta voi tulla vaan hyvä. Yhden tuomarin myrkytys. Okei. Mikä on joku fiilis tällä hetkellä? Hei, mitä vittua sä olet tekemässä? Oh-oh. Tai siivotaan myöhemmin. Tässä on selvästi eri tyylierot näillä. Teori istuu ja muut seisoo. Mä oon tehnyt jo kaiken mitä mun tarvii seisaltaa tehdä, paitsi sekoittaa leiviä. Sori. Älä sekoita mun keittoa. Tumma suklaa on makeampaa, että tarvitaan taas. Jotkut tuomarit voi palkita rohkeudesta. Sun pitää erottua jotenkin. Muista erottua kuitenkin sun hyväksi. Okei, Svenorilta saattaa tulla muffinsseja ensi viikollekin. Nyt kun taikin Mikä se 6? Siis tästä tulee joku 12 vähintään. Äsken tuli 4 pientä. Miten se taikina tuplaa? Sulla on hyvä kysymys. Ei naureta! Okei, mulla on tuomaristolle yksi complaint. No. Te ootte ostanut vääränlaisia muffinikuppeja. Te ootte ostanut tämmösiä, mihin laittaa Hesburgerissa niinku ketsuppia. Me ei ostettu noita, noin löytyi kaapista sen jälkeen kun me oltiin ostettu muffinikuppeja. Okei, Jos haluaa käyttää niitä aitoja, niin niitä löytyy tuolta kaapista. Mistä? Max, näytä. Ylin kaapi. Kyllä nyt sä näyttää, että täällä on koko taikina ja näissä. Ja siinä, onko se oikea jossain? älä sano. Onks ne jossain siinä? Eikö näitä ole? Ei oo. Mihin mä oon laittanut? Onks muoki jossain? Siis, onks jotain muita vuokia kuin nämä? Koko keittiö käytössä. Oh-oh. Missä niitä on lisää? Tässä on Pro Model. Nää on ihan sitti samoja. 240 samaa kappaletta. Onko sitä mun strati? Niin se banaani. Mä laitan enemmän näitä muffinivuokia, niin sit tulee tavallaan se supporting structure on niinku parempi. Sekoitko sä ne banaanit on aina? Ingen gör. Taikina ei maistu hyvältä, mä en tiedä miksi. Tää lisäs mun konfidenssi. Tää on mun konfidenssi. Mun mielestä mun taikina on makuelämys. Onko ne niinku kiinteyseroja? Mä en tiedä kumpi on. Mä luotan mun tekemiseen. Mitä vittua? Mitä sulla käsitellä? Lisää sokeria se vaatii. Joo. Anna kun mä kokkaan. Mut leivin taikina on ihan vitusti. Miltä se maistuu? Mä en tiedä, että tässä on näin vitun paljon. Not bad, ja mä tiedän kenellä on bad. Ei tää niin pahaa. Okei, sama maistaa sun taikinaa. Et! No kun jos sun mielestä toi ei oo paha,
Ja maistoit jo mun taikina, mulla on yksi sulle. On ne kyllä aivan vittu erinäköisiä. Okei. Ei samalta voi. Mieti, että jos tässä käy silleen, että Kassun mielestä Kassun taikina on paha, ja se taikina olisi parempaa kuin mun taikina. Tää pitää laittaa tähän. Sille hyvä määrä. Puuttuu jotain. Ei tää voi tulla tälleen valmiiksi. Miten muffinet tehdään? Sitten mulla levittää yksi vuolta. Kaiken tämän jälkeen mulla on taikinaa täydellisesti 5. Miten sulla on viiteen? Kato tätä! Se on okei. Annapa kun mä kokkaan. Mitä veikkaatte? Kuka on eka, joka laittaa uuniin? Mä oon tosi lähellä jo. Ei sytti, tää levis. Liian täyteen. Oho! Sieltä lähtee ensimmäinen uuni. Okei, musta tuntuu, että poika keulii. Tää on menetty tapas. Mun päälle ei sit saa tulla. Ei vittu, tää on ihan... Hei, nyt mä syötän tuomarin, ostin huonoja muffisvuokia. Nää vittu valuttaa. Käytä Ei vitussa! tuplana. Pikku vinkki, tuplana ne. Joo, hyvä kun sanot nyt. Mitä tuplaa? Kato, nää alkoi laiviin nää joka vittu muokaa. Kato tätä! Ei vittu. Mulla meni niin hienosti. Mulla ei tuolla uunista. Joo. Tää meni ihan pakkiin. Aikaa puoli tuntia näytteille panoa. Mä oon katsonut Masterchefia himatin. Toivottavasti. Ja sä et oo oppinut siitä Ei mitään. Mä oon oppinut sen, että se on paras saada jotain valmiiksi. Näillä äijillä mä hinaan tuolla uunis, ne ei saa valmiiksi. Mä laitan itse pienemmälle tätä. Sitis laitaa. Sä et saa koskea enää siihen. Tää oli yhteinen päätös. Piru tossa on. Tossa ei pitää makua. Älä ota koput ja häittää. Tupla vuoka. Ei mua jännitä. Okei. Kissaiksi luota näin, kun siihen niin paljon Siis vittu. Uunissa mun Mä teen uuden satsin sitten kisan jälkeen. Oika. Uunissa mun masterplan Ei tarvinnut enempää kuin 5. Ei tarvinnut. Tää on ihan ajan hukkaa. Sotkemista varmaan. Vittu, tää on sotkemista, mä voin myöntää se. Eppu vittu yrittää laittaa jotain suklaajuttuja tohon noin päälle. Ei. Siis taikina on taikinan päällä. Panostan niin ulkonäköön. Ovi auki nyt heti. Venä. Joo, mä oon samaa mieltä, ovi auki. Omaiset on nähneet. Laita ihan yli. Ei saakeli, mikä näköistä tää on. Siis onko sulla oikeesti taikinaa ja sitten päällä taikinaa? Tää on se ei oo taikinaa. Fuck, Venä, yksi kaulis jäi. Se on vaan suklaat. Sulatettua suklaat. Okei. Voinko sä ottaa vähän? Sulla on Please! Joo, nää tekee toisensa. Mitä? Täällä on kuokkia mun pellillä. Laitetaan tohon. Okei, pistähän välihaastattelut käyntiin. Istu vaan alas. Istu vaan alas, poika. Mennään mitä. Mulla on vähän asiaa. Noniin. Okei. Mikä on fiilikset nyt? No, mun taikinasta tuli kritiikkiä sen mausta, että se oli vähän mauton, mutta kun mä katoin noitten 2 muun taikinaa, niin Leivi ja Kassu teki molemmat niinku suklaakeksejä. Ne niinku kaatoi semmoista niinku vettä siihen niinku astiaan, et ei siitä tule yhtään mitään. Sitten Jarkko epäili, että mulla on taikinaa taikinan päällä, mut oikeasti se taikina, taikinan päällä on sulatettu niinku suklaalla, mä en tiedä millä ne hekottaa tuolla. Ja se on mun niinku crème de la crème, mun pièce de résistance, mun vallankumous uran uurtajana tässä lajissa. Joten mulla on tosi hyvä fiilis. Eli sä uskot vielä omaan voittoon? Onko usko yhtä vahva vielä kuin alussa? Mä kyllä sanon, että mä uskon edelleen mun voittoon ihan yhtä vahvasti. Tossa oli pari semmoista heikkoa hetkeä,
kun mua kritisoitiin. Mut musta tuntuu, että se on sen takia vaan, koska nämä kaksi ei tiedä mitä ne tekee. Ja kohta sä nähdään, että mitä ne on tehnyt. Näihin kuvia tunnelmiin. Takaisin Pasilaan. Noniin, mitkä on fiilikset tällä hetkellä? No nyt vähän alkoi latistaa. Mä olin helvetin hyvissä fiiliksissä ennen kuin mä aloin lähteä siihen muualle. Sitten kun alkoi leviämään, mä näin kun mun voitto alkoi lipua mun silmistä. Nyt mä vähän jännittää. Siellä on yksi pikku meri kans. Meritaikina, että saa nähdä mitä sieltä saa irti sit tällä kertaa. Mut hyvä maku niistä tulee. Onks fiilikset samaa tasoa kuin mitä oli kisaan lähtiessä? Makuun mä luotan makuun. Ihan hyvät. Maula liikkeelle. Maula mennään nyt liikkeelle tällä kertaa. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos. Mitkä on fiilikset näin niinku puolessa välissä? No kyllä mä voitin tän. Mä maistoin äsken tossa noitten molempia taikinaa ja vittu... Jos piti tehdä tupla suklaa muffinsia ja niitten muffinsissa ei maistu vittu suklaa ollenkaan. Eli onks fiilikset aika samaa tasoa kuin mitä oli kisaan lähtiessä? Mä oon voittanut tän. Mä oon kyllä sitä mieltä, että... Ei se ulkonäkö ei voi ratkaista tätä peliä. Itse asiassa nyt kun puhuin, niin mä voisin ottaa ton pellin ulos ja laittaa nompparille sen päälle tässä puolivälissä. Se voisi olla hyvä. Eli Maula voittaa? No Maula se menee se voitto. Että jos ne näyttää kauniimmalta, ne ei näytä. Ne ei tule näyttää kauniimmalta. Leivin levisi ihan yhtä lailla sinne uuniin kuin mulla. Niin kyllä ne mun on voittanut. Viimeinen mä en oo. Epun taikina maistuu paskalta, sen mä sanon. Ja niin maisti kyllä Leevinkin. Ja sit jos... Vittu, mulla on hyvä. Mulla on se paras. Näihin kuvia tunnelmiin. Mitäs teet? Mä katon eka ennen kuin mä alan sooloilemaan. Koska mä oon täällä... Hei! Kato mitä nompparelle. Kuvaaja lähtee pois. Can autom optimize setting then shoots? Okei, mitäs teet? Fun! Myöhäistä vittu haastattelun takia. Kuva on syömäkelpoinen. Kun sä menit sisään, niin se peli oli jo menetetty. Ei oo. Tiedätkö, mä en tarvi mitään kuorotetta. Se on nompparellit päälle ja se on siinä. Tiedätkö, että nompparellit on kuorote? Mä tarvin nompparellit mun kuorutteeksi ja se on siinä. Bom. Okei, haluaisi joku vaihtaa? Vaihtoiko? Haluaisitko vaihtaa tekemisiä? Ota kuva ja kuvaus. Mulla ei oo hajukaan miten kuorot tehdään, niin en mä oikeastaan ole tekemään sitä. Joo, mä en alo pilaamaan mun tekemistä niinkö nyt täällä. Hei, älä jätä sitä ovea auki, lämpökarkaa! Meillä ei valmistu ikinä! Okei, takaa en ole peli. Hei, missä Roni? Okei. Mä oon pahammakoisia numppareita. Onks sus tilanteen? Kassi on vaihtunut suklaamuppiin sen mokkapaha pellettiin. Mä leikkaan tosta ne ympärille tälleen. Okei. Nää, istukas tuohon. Haastattelupenkki. Oho. Jahas. Näin. Mitkäs on asiantuntijoiden mielipiteet tähän väliin? No mun mielipide on se, että pojilla menee hyvin. Yrittämisestä se ei jää ainakaan kiinni, että viimeinen kommentti, mitä mä taisin kuulla, oli, että joku on vaihtanut muffinit ruskeen kastikkeeseen. Sillä mallilla. Mites Aaro, mitä mieltä sä oot tästä? Siinä oli ehkä jotain muutamia huolestuttavia tilanteita, esimerkiksi just se kananmunien kulutus. Niitähän meni kennollinen sinne. Ja Toi on hyvä huomio. Kananmuni tosiaan meni se toinen oli se leivijauhetta, kun siihen vedettiin suoraan siihen valmiin ruuassa olevan muffin päälle ikään kuin kuorrotteeksi. Kyllä ei ole ainakaan samanlaisia lopputuloksia. Kyllä mä luulen, että me löydetään täältä eroja ja voittoja tänään. Mitäs mieltä te olette noista makutesteistä? Te olette varmaan kaikkia taikinoita jo maistanut. Banaani oli innovaatio. Kyllä pitää arvostaa, kun tehdään jotain erilaista. Joo, ehdottomasti. Banaani oli siis ton Leevikin Heikki on tuotos ja itse tykkäsin tosta Catkissa Kasin taikinasta. Se oli täyteläisiä maistuvin omasta mielestä. Siinä oli maku. Ja sitten taas Fenarin, niin siinä ei nyt ehkä ollut sitä makua. Joo, siitä se maku puuttuu. Se mua vähän niin kuin kiinnostaa, että mikä siitä jäi sitten puuttumaan, että eikö siellä ollut vaan aakaata tai suklaata vai? Mites sano vaan loppuun. Niin, lopputuloksia vasta arvostellaan tietysti. Niin, ei keskerästä tietenkään arvostella. Mites toi koostumus? Miltä näyttää? Siinä oli kanssa eroa. Niin kuin aiemmin sanottu, se ruskea kastike oli huomio, mikä oli tehty tuossa nyt ihan viimeisemmillä
havainnoilla. Mut siellä oli, eikö siellä ollut joku kiinteämpikin toikina? Joo, Epulla oli semmonen ihan kiinteä, mutta 2 muuta nyt taitaa olla jo tällä hetkellä semmonen vuoka enemmän kuin mikään. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos. Laita kattoo. Kiitos. Laita se sitin uuni kiinni. Nää on valmiit. Oi. Nää on valmiit. Ota kirjuma sittiin nyt. Okei, anna tänne se sitten nyt valmiin. Oi vittu. Tää teidän vitun jäppäys. Koko. Tarvi mun vähän ylemmäs. Mun ylemmäs. Ei sitissä! Tää on likas peli. Mun alemmas. Mä teen näin. Nyt ne on... No Leevi, sun on ihan hyvät. Mä tarviin vähän yläaikaa. Okei, Leivi, nyt meidän pitää... Se on sun näytteellä Ei munkaan, mutta tiedätkö mitä meidän pitää nyt tehdä? Nyt meidän pitää pelata tää coolisti. Koska tää mies... se on valmis. Tehdään yhteistyötä. Joo. Okei. Ne on pärellittää, ne on. Kato mitä. Joo. Hei! Okei. Oi vittu. Paistipainin lisäksi joudutaan sitä sormatella uusi uuni. Vittu mä panikoin, että toi on mun pelti. Sitti, turpa kiinni. Mut kato, toi mun yksi, joka oli yksittäin tossa, näyttää sitisti paremmalta kuin noin. Niin, mutta mitä noilla sä oot laittanut liikaa taikinaa noihin? Niin, mä laitoin liikaa. Okei, katoppa tota mun yhtä. Mä pelastan noin vähän vielä. Mut ulkonäkö ei tuu olen kyllä prima fin, paitsi tossa yhdessä, mikä on sun pellillä. Okei, mut sun pitää tarjoilla se. Sun pitää piilottaa ne huonoimmat esimerkit alapelliltä. Mulla tulee olemaan samanlainen, mä voin nauraa edes. Kato tota leivän pandi. Kaikki muut, eli se. Kamera pois, kilpailu keskenään. Makutesti jokaisesta eri kun menee tuomarista. Ei voi tarjolla mitään paskaa. Saa tätä yhtään. Nyt pahin asia, tää Jarpalle. Nyt voi lähteä sooloilemaan. Päätuomari. Laitetaan kokonaisena siihen esitteelle. Haluatko vaihtaa? Haluan. Okei, vaihtaa. Ei tarvitse toinen kinnas kanssa. Onks tää tiskiharjaa? Hei Antoni. No mistä on tiskiharjaa? Joo. Ok, nyt mä oon kokannut ihan Ei sit sä oot kokannut ihan uskomattoman. Okei. Mitä vittua? Mitä sä oot formilla hyvä? Sulla on ihan hullu formi. Hei! Mihin te veitte niitä? Tässä oli enemmän! Ei sitis ollut. Ei ollut. Tuomarista. Missä ne on ne mun muffinsit? No vittu hei tos pellillä vissiin. Prima yksilöt on piilotettu. Minuutti. Niin sit on 5. Hei. Mitä siinä on päällä? En tiedä. Uuniskäyneitä. Okei, vittu tuomari. Siis vittu nää on hyviä. Ei sitten. Ne on niin helvetin hyviä. Siis mä kyllä maistoin tota ja ne ei pahoja ollut. Joo. Mun se banaani tuo kastikkeessa. Siis jos... Sulla on se banaani tuolla onneksi. Onneksi mulla on 1 kananmunaa per muffin. No niin 5 minuuttia. Noi on hemo hyvän näköisiä. Okei. Sitti. Anna se mun tähän. Okei. Meidän pitää huolta tästä ajasta. Siinä vaiheessa kun ajasti lyö nollaan, niin ne kädet nousee ylös tälleen. Paljon aikaa. Mä tarvii kooleja. 4. Missä on ne jutut? Ne, minkä päälle tää laitetaan? Mitä? Siis ne alustat. Danke. Ne tulee kohta tähän. Tuo on valmis. Onneen matkaa. Meidän tietääkö ne? Mont piti olla näytillä. 5 vähintään. Onks tää auki? Nyt kokkas pohjaa. Mikä tässä siirapissa on ajatuksena? Hyvältä ne näyttää niin ulkoisesti, mutta... Joo. Ok.
Tässä on ihan siitisti visio. Mihin sä oot piilottanut sitten nomparelliin sen japina? Me ollaan keittiössä. Koolatkaa sitä aikaa, mutta ihan siitisti nyt. Nyt koolatkaa sitä aikaa. 3 minuuttia. Tää on vikari. Onko hyvä? For your consideration. 1.30. Se on löytää. Minuutti. Jauhois Ville. Baarpulvet. Oi vittu, tää oli vähän. 50. Ei tullu ees kiire. 3, 2, 1. Loppu. Kädet ilmaan. Tässä on meillä tripla suklaa muffineet pienellä banaanitwistillä. Ihan viimeisen päälle. Voin luvata. Okei. Kiitos. Myönnä toiselle puolelle. Okei. Okei, tässä on suklaamuffinsseja, valkosuklaa, maitosuklaa hipuilla. Valkosuklaa, maitosuklaa hippuilla. Joo. Mitä ne on? No ne on noin kippuilut päällä. Tässä on oikee suklainen muffinssi. Älkää antako tää ulkonäön hämätä. Tässä on niinku, tää maistuu oikeesti suklaalta. Tässä on nompparellei, tuo semmoista pientä hyvää niinku makua siihen ensi purasuun. Ja nää on oikein kuohkeet sisältä, päältä tolleen just sopivan niinku palannut päälle. Pinnat vedetty umpeen, sisältö pehmeä. Vitu hyvä. Pojat sinne riviin, niin saadaan vielä tuotokset ja miehen samaan. Okei. Onko se rauska? Siihen tulokseen, että se on. Mä laitan arvosanat itselle muistiin, että mä Ei sit, tää on ihan backed up. Mä olin keskipenkillä. Tää on ihan fucked up. Hei, muistakaa, ottakaa tuomarit toi ulkonäkö kans tohon huomioon sitten. Tuomari ottaa, jos tuomari ottaa. Okei. Jokainen tuomari antaa silleen 1-10 arvosana ja sit tulee average. 0-5. Okei, toi uuni kyllä vittu fuck uppas mut. Okei, toi näyttää kyllä hyvältä. Ottakaa sitä muista muffinista kuin siitä yhdestä. Niin, mikä toi ilme on? Ottakaa tosta. Mikä toi ilme on? Se vaan pelaa. Kato! Kato! Vetää toisen! Kato! Otti toisen haukku! Pistä vielä tuota mies. Tää on kruunun jalokivi. Mä tarviin vielä pienen palasen tosta. Nyt mä oon jännittää. Kato! Ottaako se normaalinen palasen? Onko se noin tasainen? Jos ei ollut pala. Jos se on näin. Home run. Jos se on näin tasainen, mä oon fuckei. Toi hyvä. Aika rankka reaktio. Tästä voi katsoa reaktio. Kaunis ulkopuolelle. Palko just. Meverkkä voimalaitos. Pakko voimalaitos. Tästä tulee tuomio tuomarin myrkytys. Ja. Mitä se on kokannut meille? Mitä tuossa on? Okei, otakaa pois toi yhtä. Joo, muista vaan. Okei. Tää jatkuu maku edellä mies. Älä voi kamera. Ota kamera. Mikä arvosteluaste? Ei noin pahaa. Kato, ei pahaa kuulu sieltä. Siellä on joku. Tönäs vai? Siinä on toinen veitsi. Mulla voi saa paskaa kurkusta. Se on sun muffin se mikä tää kurkussa on. Se on se paska. Mä oon sitä toista muffinsia.
Mä luulen, että tuossa on myös noin 4 kanavaa. Se mutta Eppu sekoitti vitsi leivijauheen per muffinssi. Niin näissä voi olla eroja. Otettiinko me just leivijauheen muffinssi? Ehkä, koska mun mielestä toi oli huomattavasti erilainen kuin tää. Ei sitten. Ei sitten. Voin mennä takas tänne. Okei, siis mun mielestä... Ei se nyt takas tonne. Mun mielestä tää on tosi onnistunut. Eikä me naurata liian aikaisin. Joo. Arvostelustako rehellisyys. Maistuu tätä. Ei Maistuu toista. Ei. Älä maista sitä. Ota se ekaan. Se oli vähän parempi kuin toi puoltarjo. Vähän, okei, mä myönnän. Vähän pullamainen, mut... Pullamainen, se maistuu munakkaalta. Heinäjauhoja. Tarvii vielä Veikko tänne. Ootko maistanut sitä? Tää on pelkkä. Nyt mäkin testaan sitä. Tää on hyvä yksilö. Tää on vähän raava. Joo, no niin. Onko se palannut pohjaa? Vähän jämpti, mut ei huono. Okei. Mä tarvitsen tajua tän jutun juon. Mitä sä oot mieltä tosta? Mä oon sitä mieltä, että sitten toi marinoitu vehnäjauhos. Tää on vitu outo myös. Mä en oo niin ammattilainen, että mä osaisin sanoa, että mikä tässä on mennyt pieleen, mutta tää on outo. Muistion ja sitten, onks täällä kaikki tuomarit tässä? Onks meitä 7? Joo. Hyvä. Aloitetaan Epun pisteistä. Mä annoin 0,5. Oho, 5. 5. Aika tiukka. Paljon Roni antoi. Mä annoin Epulle 2/5. Eli se on sit 2,5. Paljon sitten Atron antoi? Meikä antoi 2,5. Oho. Mut siihen vaikutti ulkonäkö. Mä painotin aika paljon ulkonäköä, en pelkästään makua. Joo, mä painotin pelkkää makua. Okei. Pelkkää makua. Ulkonäkö oli melkein puolet, vähän alle, 3/3. Okei, mites sit, onko se Aku? Meikä antoi Epulle 3. Mitä? Oi. Perusteet? Se näytti muffinsilta. Se toinen niistä ei ollut niin paha kuin se ensimmäinen, mitä mä maistoin. Epulla oli tosi paljon variaatio. Siellä oli hyviä kohtia, mutta sitten oli sellaisia ihan Jos kauheita miettii, että kohtia. ne teki ilman reseptiä, niin se oli ihan hyvä. Okei, kuka sit seuraava Max? Eppu saa kovan ykkösen. Kova ykkönen. Maistuu aivan kamalalta. Ulkonäöllä ei ole väliä. Siis se mikä on sisällä, se on tärkeintä. Myös muffinissa, Joo. joka toi ei ollut. Okei, mitä Saara? Joo, kyllä mullakin tulee 1, että 0 oli se syömäkelvoton ja ei toi kauaksi. Ei, mut 10 raja on nyt rikki. 10 pistettä on kerätty. Sitten vielä Kaapo. Eppu 2. Eppu 2. Ulkonäkö kohotti vähän. Maku ihan 0. Mielestäni siellä oli joku siellä maussa, siellä oli semmonen ekstra joku. Mä en tiedä mikä mun kielelle jäi. Leivijauhe. Se oli huonosti sekoitettu. Ensimmäinen maistui kananmunalta. Niin, Toisessa oli, maistuu. toisessa oli muffinsin makua ja vähän. Okei, Epulla 12 pistettä. Sitten Kasper, ja mä annoin Kasperille 4,25 pistettä. Se näytti muffinsilta, se maistui muffinsilta, se haisi muffinsilta. Ja se oli hyvä. Nyt kun mä kävelen tässä huoneesta ulos, mä haen varmaan itselleni yhden semmoinen. Mitäs Roni? Mä annoin Kasperille 3,5. Se oli mun mielestä, se näytti vähän mutakakulta. Mä en löytänyt 2 eri suklaata sieltä. Epulla oli hyvin laitettu hiput sinne, niin ne tunnisti, että siinä on 2 eri suklaata. Mut siis overall söisin uudestaan. Mä annoin kans siis Kassulle 3,75. Ja siis maku oli heittämällä paras, se maistui ihan oikealta. Ulkonäkö oli, mä painotin sitä ulkonäköä jonkun verran, ja ulkonäkö oli ihan karsee. Se ei niinku näyttänyt yhtään miltään. Aika sellainen lätty, mutta maku vei heittämällä. Ainoa, joka maistui oikeesti muffinsilta. Mitäs sit toi Aku? Kissa nappasi meikäläiseltä täydet 5 pistettä. Maistui muffinsilta. Vähän olisi voinut kohota enemmän.
ulkonäön olisi voinut aina antaa 4 puolikkaan, mutta kyllä se pyöristi. Kyllä se 5 on. Oli hyvä. Mac. Kyllä sieltä tuli kova 2. Se yritti olla muffini. Se oli hyvän näköinen, mutta se oli ylikypsä. Ja mä näin kokkausvaiheessa, että puolet sit taikinasta on sokeria. Niin se ei nyt voi maistua huonolta. Se toimi. Se oli lähimpänä muffinia, mitä oli. 4/5. Se oli tehtävän annon mukainen ja hyvä muffins, hyvä koostumus, hyvä maku. No selvä. Sitten Kassulle 4. Piste rohmu. Lopputaikina olisi voinut vielä vähän jotain keksiä. Spesiaalia loppua. Jotain uutta. Taikina jäi yli. Kokataan se kohta. Okei, sit siirrytään tuohon Levi King Heikkilään, jolla meitä on noin 3,5. Mä tykkäsin siitä tosi paljon, että se oli erilainen. Se oli sitä banaania. Löytyy 2 suklaata. Oikein marapuuta jäänyt. Ja tosi hyvä oli se, että siellä oli sulanutta valkosuklaata siellä sisällä. Se oli tosi hienoa. Joo, mä annoin kyllä Leiville ihan puhtaat 5. Se oli kaunis ulkoota, se oli hyvän makuinen, siellä oli valkosuklaata, siellä oli banaania. Se oli ihan eri universumista kuin kaikki nämä muut. Mä annoin kans Leeville, tarkistetaan vielä, 3,5 pistettä. Se oli maultaan hyvin vaihteleva. Se riippui paljon siitä, tuliko se nyt banaani sattumia suuhun vai ei. Totta. Ja yleinen ulkonäkö oli aika jees. Se oli niinku mun mielestä hienoin ulkonäöllisesti. Ja mä annoin luovuudesta vielä +1 pistettä. Se oli tosi erilainen ja hyvin adaptoitu tilanteeseen, kun suklaa loppu kesken. Mä annoin Levalle kans 3 pistettä. Muffins ei ollut ihan niin hyvän näköinen kuin Epulla, mutta maku oli hieman parempi. Tän samaan pistemäärään päädyttiin. Tästä tulee paha mieli, kun mä persaraiskaan poikia. Kova 1. Maku oli paljon parempi kuin Epulla, mutta jos tehtävän anto on tuplasuklaa muffini ja mä maistan vittu banaania ja leivijauhetta, niin mitä vittua? Se oli 1. Kyllä mä sitä koiralle syöttäisin, mutta ehkä katsoisin perään, että paskoiko se sen jälkeen. Joo, 3. Se oli banaani oli plussaa, vaikkei sitä pyydettykään. Mutta jotain outoa. Se missä oli banaani oli pirun hyvä, mutta sitten se eka missä ei ollut banaani, niin se oli outo. En tiedä, ehkä se oli se leivijauhetta joku. Jep. Epä saa 3. Tekeminen oli hyvä kyllä, mutta lopputulos ei ollut yhtä hyvä kissa. Se on sitten semmonen homma, että meillä on voittaja löytynyt. Julkistetaanko tuolla? Julkistetaan ne tuolla. Ja voittaja on selvillä. Voittaja on selvillä, mutta entä häviäjä? Sekin. Häviäjäkin on erittäin selvillä. Erittäin selvillä, ei vittu. Okei, me oltiin täällä sitä mieltä, että Kassun no ei näytä ehkä täydellisiltä, mutta ne maistuu tosi hyviltä. Ja Kassu on selvä voittaja meidän mielestä. Ja me 2 kilpaillaan tosi kovaa siitä, kuka lähtee testailemaan uutta sosetta. Okei, tämähän meni sillä, että tää oli... No ensinnäkin tuomarista oli tosi paljon eriäviä mielipiteitä. Osa arvosti makua, osa arvosti ulkonäköä ja osa ei arvostanut mitään. Arvostin joku yritystä. Kaikki arvostitte sitä, että tää oli freestyle. Joo, siis tosi hyvän tai yllättävän hyvä lopputulos. Mutta joo, 1 selkeä häviäjä, 2 ihan rintarinnan kamppailee voitosta. Rintarinnan voittaja! Eihän ole! Tässä on 2 meni just väärin. Jep, te ootte tehnyt vittu vääriä päätöksiä siellä tuomaristossa. Paljastetaan sekä nyt tää häviäjä, eli 12 pistettä kautta 45 pistettä saa Eppu Tvenari. Yes! Täydellistä! Yes! Yes sir! Ei voimalaitoksia tänään. Okei. Sitten mä kerron eka nää pisteet, niin kuin mä kerron kenelle ne kuuluu. Eli toinen
kilpailijoista sai 22/45 pistettä, melkein puolet. Ja toinen ylitti puolivälin, eli 26,5 pistettä. 4,5 pisteen erolla. Voittaja on... Robis. Cat 8. Yes! Oikee voitti, pakko myöntää. Oikee voitti, pakko myöntää. Mut väärä hävis. Ei voimalaitoksia meikälle tänään. Paljon Pönari sai pisteet? 12. 12. Mun mielestä toi on aika vähän. Niin on. Mut onneksi sä teet niitä vähän, mut miksi meillä on kakkospeltiä noin paljon ja sitä parasta on... Toi pitäis meidän tehdä kyllä taas valmiiksi. Sinä saattaa uhni. Okei, tässä on ananaslonkeroa, mellamjälkkiä ja kassun mysteeriaineesta. Ja eikä toi Jägermeisteria, mitä sinne tulee vielä. Totta kai se on. Mitä toi on? Sinne mahtuu kyllä ainakin yksi vielä. Ei, toi on Final Touch. Ei se oo täys. Ei, mutta toi on Final Touch. Mikä toi on? Se mysteeriaine oli... Alkanut tänne Pönari. Okei, se ois voinut olla mun mielestä paljon pahempi. Niin ois. Okei. Voimalaitos. Ei se kohoaminen. Maku ei oo hedelmällinen. Okei, se on tosi hedelmällinen itse asiassa. Mutta rehellisesti, tästä olisi voinut olla paljon pahempaa. Ei se voi olla liian paha. Kela kun näissä sellaisia chocolate-bolleja. Toi mellan miele kyllä tekee tuolla sitten asioita. Eikö se oo sit Amsterdam kuiva? Hyi saakeli, mulla on huomioon joku vatsatauti. Haluatko sä maistaa? Eihän toi huono. Mitä? Ootteko te maistanut? En oo maistanut. Pahin on tää koostumus. Tää koostumus on aivan järkyttävä. Eihän ole. Tossa on tommosia hedelmämehun pulppia, mut se pulppin maku on mellan mjölk. Mellan mjölk. Se on koostumus on pina colada. Joku shotti. Koostumus on järkyttävä mun mielestä. Onks tää uusi 21? Joo! Vetää vaan! Se on hänes! Kova veto. Saatana. Okei. Meillä on selvä voittaja täällä. Kassumuffinsit oli parhaita. Mä oon samaa mieltä. Mä en tiedä mitä sitten Leevi muka huijas itsensä niinku noin selvälle kakkossijalle. Uusi matchi tulos ja... Se kertoo tosi paljon, että tätä suostuttiin tähän uusi batchi. Mun oli oikeesti niin hyviä, että toinen batchi on oikeesti jo tehty. Se ottaa roskista. Onks noin niitä Leevi? Pitäis laittaa jotenkin hienosti esille. Mä en tiedä miten sä voitit mut 10 pisteellä oikeesti. En mäkään, ihan rehellisesti. Mä luulin, että me oltais oltu 1 pisteen ero maksimissaan. Häviän mä voin ottaa, mut murskahäviä sulle mä en voi ottaa. Lepa, siellä oli sulanutta sulanut valkosuklaata. Se oli varmaan ne hiput. Mä pistin niitä hippuja sinne, ne varmaan kyllä Mun hiput oli päällä. Mun ois pitänyt triple downaa niitten hippujen kanssa. Mun kieli on tulestaan juoman jälkeen. Sitten siellä oli. Syö kisailijan pätsis. Kisapätsy on vielä täällä olemassa. No hyvin. Ei voi muuta sanoa. Hyvä kisa. Rehellisesti se, et... Hyvä kisa. Nice. Joo. Kyllä me kaikki suoritettiin ihan hyvin. Mä oon silti ylpeä mun tekemisestä. Niinku... Miten se olisi pitänyt tehdä? Joko. Mikä on tommusokeri ohjelma? Se on oikein muffisia. Ei sitissä. Lukeeko? Oi vittu. Kupkakes. Cupcakes ohjaus on ollut koko ajan tässä vitun paketissa. Vaahdota munat. Kukaan meistä ei vaahdottanut munia. Missä vaadatte? Vaahdotteko sä munat? Ei Sekoitte sitä niin kauan. Perunajauhot. Ei ollut Optional. Munavaahtoa. Joo, sitti munavaahto. Ei sitti. Okay.
Eikä se ole siinä.